Kastelholman linna muodostuu päälinnasta ja sen pohjoispuolella sijaitsevasta esilinnasta. Esilinna on noin 2 kertaa päälinnan levyinen. Päälinnan mitat ovat noin 30 kertaa 20 metriä, esilinnan noin 45 kertaa 25 metriä. Linna perustettiin alkujaan saarelle, noin 1,7 hehtaaria, jonka rantalinjan ulkopuolella linnaa kiersi 2 tai 3 paaluriviä maihinnousun estämiseksi. Linnan erottuvin osa on korkea kuuritorni, joka seisoo linnan keskellä. Kuuritornissa sijaitsee myös esilinnaan johtava portti. Aikoinaan portin ulkopuolella on luultavasti sijainnut laskusilta. Päälinnassa sijaitsee lisäksi kolmikerroksinen siipirakennus, niin sanottu palatsi. Linnassa on ollut myös kappeli, mutta sen sijainti ei ole enää tiedossa. Ensimmäinen maininta linnasta on maaliskuussa 1388 kuningatar Margaretan sopimuksessa, jossa annettiin suurin osa puu Johansson Kribin perinnöstä Margaretalle. Puolta vuotta myöhemmin on kirje, jossa Turun linnanherra Jakob Abrahamsson valittaa Kasteholman voudille Dietrich Marskalkille kauppatavarasta, jonka Dietrich oli takavarikoinut gotlantilaisilta kauppiailta. Kasteholman linnan loistoaika oli 1400-luvulla ja 1500-luvulla. 1500-luvun loppupuolella linna kuului Erik 14 vihollisiin Stenbock-sukuun kuuluvalle entiselle Katariina kuningattarelle. Vuonna 1599 Kaarle 9. joukot valloittivat tykeillä linnan, jonka päällikkönä toimi Salomon Ille. Upseerit vietiin Turkuun mestattaviksi. Vuonna 1631 saatettiin linnan korjaustyöt loppuun. Linna oli perusteellisesti rakennettu uudelleen ja vuonna 1634 Ahvenanmaa liitettiin lääninuudistuksessa Turun lääniin. Kasteholman linna menetti asemansa hallinto keskuksena 3 vuotta korjausten jälkeen. 1600-luvun lopulta lähtien linnaa käytettiin vain vankilana. Linna paloi viimeisen kerran vuonna 1745 ja se hylättiin vankilana lopullisesti 1770-luvulla, jolloin linnan kiviä käytettiin Viitta Björnin vankilan rakentamiseen. Luvun alkupuoliskolla Kasteholman linna oli myös Ruotsin kuninkaiden metsästysretkien tukikohtana. Kaarle 9. oleskelu linnassa
vuonna 1672 antoi aiheen Fredrik Paasiuksen ja Tsahri Stopeliuksen oopperaan Kaarlekuninkaan metsästys. Linna on toimittanut monta virkaa. Venäläisajalla se toimi viljavarastona. Aatelissäätyjen vaakunat on ripustettu kattoon.